tää on viimeinen puhdistusjakso. Nyt päästään eroon kaikista noista tavaroista. Myyntikelpoisia tavaroita on tullut siis ainakin 300. About 310 kappaletta. Sitten mä löysin vielä muutaman esineen, jotka ei mun mielestä mennyt mihinkään aikaisempaan kategoriaan. Ja tämä on yksi. Tää on siis joku tämmönen helposti kokoon saatava juttu, missä mä oon ainakin säilyttänyt koruja. Ja joo, mä en tarvii tällaista. Joten sen mä saan pois. Ja muutama muut on tyyppinen kummallinen esine. Mä päätin järjestää kirpputorin, koska jos mä olisin lahjoittanut noin kaikki, niin mä olisin menettänyt tosi tosi suuren summan rahaa. Varsinkin kun tuossa on vielä ihan uusia vaatteita. Tosi paljon. Joo, eli mä järjestin kirpparin mun kotona. Ja laitoin Facebookiin viestiä tai päivityksen, että tervetuloa. Hirveen moni ei päässyt niin lyhyen varoitusajalla, mutta aika hyvät kirpparimeiningit saatiin kuitenkin aikaan. Mä sain tosi paljon myytyä kaikkea ja sitten totta kai jonkun verran jäi, niin mä heitän sitten johonkin Uffin laatikkoon. Ainakin vaatteet. Sitten mä en tiedä, johonkin kierrätysjuttuun mä vien kaiken muun, kirjat ja semmoset. Ja sitten nettikirppareilla voi myös myydä jotain semmosia vaatekappaleita, mitä viitsii. Mä voisin vielä palata näihin ajatuksiin, mitä mä oon tämän puhdistuksen aikana miettinyt. Eli esimerkiksi ensinnäkin se, että miksi pitäisi luopua suuresta määrästä tavaroita. Mä en osaa tätä perustella ehkä kauhean rationaalisesti, mutta mä väitän, että mitä vähemmän ihminen omistaa, sen onnellisempi on. Ja mä voin nyt kertoa ihan omasta kokemuksesta, että mulla on niin paljon puhtaampi, kevyempi olo. Oikeesti se omaisuus vaan niinku rasittaa. Musta tuntuu, että tää on vasta alkua. Musta tuntuu, että mun pitää vielä luopua tosi suuresta määrästä lisää. Koska mä en oo siltikään ihan vielä tyytyväinen. Mut ehkä se tulee sit viimeistään kun muuttaa ja joutuu oikeesti kattoo silleen mitä pakkaa mukaan. Joo, sit se, että miten tietää mikä on turhaa ja mitä tulee ehkä vielä tarvitsemaan. No mä huomasin tätä tehdessäni, että heti kun mä oon päättänyt heittää jonkun asian pois, niin jotenkin siitä päätöksestä on tullut jo niin semmonen hyvä olo, että mä oon aika varma, että mä en tuu katumaan yhtäkään poisheittopäätöstä. Jotenkin ehkä yksi nyrkkisääntö voisi olla se, että jos sä et oo käyttänyt sitä tavaraa yli vuoteen tai pariin vuoteen, niin kyllä sen voi oikeasti heittää pois. Siis eri juttu on tietty jotkut tämmöset suuremmat hyötytarvikkeet, niin kuin vaikka joku ompelukone, mitä mä käytän ehkä 3 vuoden välein, mutta mä käytän silti. Periaatteessa voisin mä siitäkin luopua ja sit kun mä tarviin, niin lainata joltain. Mutta totta kai jos pitää säilyttää järki. Mutta toinen hyvä on mun mielestä se, että jos sulla on jotain tosi samankaltaista asiaa monta kappaletta, niin herra jestas, niin kun heitä kaikki paitsi yksi pois. Musta tuntuu, että mulla oli hameita niin kun, silleen, ei yhtään. Mut sit mä huomasin tossa vaatteita karsiessani, että mulla on silleen joku 7 maksihametta. Mut yksikään niistä ei oo vaan täydellinen, että ne kaikki on jotenkin, että niitä pitää vähän viritellä ja niitä ei voi pukea tiettyjen kenkien kanssa ja tällaista. Niin sit mä päätin, että okei, nyt mä hankin jostain täydellisen pitkän hameen ja sit mä voin heittää kaikki nämä 7 pois. Et jotenkin siihen mä pyrin ensinnäkin vaatteiden kohdalla, että jokainen vaatekappale, minkä mä omistan, on sellainen täydellinen. Ja mun mielestä tää toimii oikeesti muidenkin tavaroiden kanssa. Et jos sulla on joku tavara, josta sä et kauheesti pidä, mut joka sä sit kuitenkin tarvit, niin onks siinä jotenkin järkeä? Musta tuntuu, että
sun pitää omistaa mahdollisimman vähän tavaroita, mutta sellaisia, joista sä sit pidät. Toisaalta en mä tiedä, sitäkin voi kyseenalaistaa, että millainen suhde täytyy olla siihen materiaan, että onko se niinku sitten tarpeellista, että niistä tavaroista pitää. Joo, nää on ihan mielenkiintoisia kelloja, mitä tästä on herännyt. Mutta loppusummauksena siis voi todellakin sanoa, että mulla on niin paljon parempi olo mun huoneessa ja elämässä. Kokeile säkin, suosittelen hyvästi.